Nade! Nouse! Tiedetään mun lasku. Nouse! Nouse! Okei, nyt on aika lähteä. Kerran. Noniin, pää edellä. En mä uskalla, se on vielä pelottavaa. Jos mä laskin jo pää edellä. Ota kuva, mä lasken. Okei. Mistä pitää painaa? Ei mistään, se on jo päällä. Okei. Se lähtee. Nyt lähtee. Anni on keskittyneenä. Mahtavaa. Yeah. Hienosti telemarkkina alas.